Leskanen. Seppälä, Erkka Seppälä, Forsunen tarjoaa Vailaa. Siihen tuleekin toimitus, mutta ei saa kunnollista tulista vetoa tuosta aikaiseksi. Jeskanen, kiekko eteenpäin. Tyrniemi, Jeskanen. Jeskanen näe kiekko maalin eteen, siitä on loistopaikka, mutta ei tule Forsunen kuitenkaan kääntyä verkkoon asti. Tässä nähdään vielä. Niin antaa hyvin Tyrniemi painetta Forsunenille, kaksi kakkoset vastakkain. Tuossa sitten seuraava tilanne. Siellä on Hokkilaiset ensimmäisenä, kiekko Kumulaiselle, Kumulainen, Kuhmon professori, luistimien kautta kiekko vieraille. Nyt on loistopaikka, Tenovuori ja kiekko verkkoon! Niklas Tenovuori enää kauden toinen maali ja Helsingin Jokerit johtaa Kajaanissa. Korjus kiekkoon, Korjus hyökkäs alueelle, kiertää aluetta, heittää maali, ettei Aaltonen tasoittaa! Juuso Aaltonen, kauden neljäs maali, tilanne 1-1. Oi herran jestas, siinä nukahtaa kyllä Jokerin puolustus. Yksi pelaaja on maalin edessä täysin vapaana. Henriksson. Ylisuutala, kiekko eteenpäin, siinä on Hokin paikka ja kiekko maaliin! Samu Pyykkönen, Hokin kapteeni, rankaisee, kun vajat 2 minuuttia on Kajaanissa avauserä tahkoamatta. Siitä lähtee ja takakulmassa heilahtaa. Ei maaliin asti kuitenkaan. Lähellä käy Hokki tuossa. Mykkänen laukkaa. Sitten tänään Ojuri tulee ja kiekko maaliin! Korjus taitaa ohjata kiekon 3. kertaa tässä ottelussa Auvisen selän taakse. 3-1. Kajaanin Hokki johtaa Helsingin Jokereita. Ja maalia näytetään. Sieltä jostain kyynärpään tasolta se ohjuri tulee. Ensimmäisenä Joel Mykkänen pelaa loistavan pelin tänään. Pelaa viereen Komulainen. Henriksson toimittaa kaukaa. Kiekko pomppii takaisin maali eteen ja kiekko on maalissa. Se menee kyllä täysin Severi Auvisen piikkiin tuo maali. 4-1 taululla. Henriksson toimittaa niin kaukaa kuin hyökkäysalueelta vaan voi toimittaa kiekoja. Sieltä se vain pomppaa jotenkin maalille takaisin. Jostain sieltä Myllyahon Jeskasen kautta verkkoon. Oi, oi, oi. Ja se riittää sitten, sitä plaatua taisi riittää tähän iltaan Auviselta. Ja sieltä otetaan risikkoa pikkuhiljaa maalille. Ei tule kunnolla. Näin Jeskanen kiekko on. Jeskanen kiekko pelaajamassa. Siinä on hirvittävä trafiikki maalin edessä, mutta suurin osa hokkilaisia. Kiekko pyörii vielä pelissä. Siinä on loistava nosto. Alexander Forslund kävelee maalille ja nostaa etukulmaan. Aivan loistava rystynosto. Ja peli on 4-2. Juriina, Mikkola, Tyrniemi, Lempäri. Lempäri saa kiekon itselleen, mutta ei. Ei herra jestas, Nausela torjuu tuona. Ei tässä sarjassa kovinkaan paljon vaarallisempaa tilannetta voi tehdä. Mutta ei mene sisään. Nauseedalta hyvä torjunta. Sitten nämä toimitus jäitä pitkin vain maalille. Kiekko pyörähtää Forslundille. Forslund maalin taakse, Sirkiä. Forslund näyttää, että syytä tähän. Siihen myös tulee toimitus. Kiekko pyörii ja siellä on! Ei ole! Se pyörii maaliviivaan pitkin, mutta ei mene sisään. Oksanen vielä kiekkoon. Oksanen laukoo, suti. Siellä se on jossain Nauseedan alla. Ja Nauseeda peittää. Siinä käy kyllä todella lähellä vieraiden kavennusmaali, mutta ei ihan mene sisään. Katsokaapas nyt tätä vielä. Nopeasti. Sitten nämä peliä takaisin käyntiin. Korjus pelaa kiekko viereen. Vieraalta Hokilta purkukiekko. Kiekko ei mene ihan maaliin, mutta Korjus polkee tuon kiinni. Ei tule sitten pitkään. Korjus saa kiekon itselleen. Pelaa siihen maaliin kulmille, mutta ei mene sisään. Ei mene tuo Säkkisen yritys sisään. Säkkinen kappale vielä kiekko takaisin joukkueelleen. Pelaa Parvioiselle. Parvioinen kiekko tolppaan. Siitä on tyhjä maali. Ei mene sisään. Ai oi, kun lähellä käydään. Mutta
Kukaan heistä ei saa kiekkoa tyhjään maaliin. Lähellä kyllä käydään tässä kiekkotolppaan. Sitten kuitenkin pidetään tunnelma yllä. 2 sekuntia jäljellä. Siitä aloitus. Ei vielä. Vielä kalastella. Vielä pilkitään kuin pro-pilkissä parhaimmillaan. Henri Tiusa vastaan Pyykkönen. Aloitus siitä. Peli poikki. 4-2. Hokki voittaa. Kain Hokki ottaa 3 pistettä Helsingin Jokereista. Jokereiden visiitti pohjoiseen. Se tuottaa 0 pistettä.